Sanotaan, että joidenkin ihmisten elämästä voisi hyvin kirjoittaa kirjan. Mun elämästäni sen sijaan voisi kirjoittaa ehkä lähinnä pitkän ja rönsyilevän epikriisin. Varsinkin siihen viimeiseen vuoteen, kun mä käytin päihteitä, mahtui melkoinen määrä erilaisia päihdehoitoja, sairaalakäyntejä, öitä putkassa ja selviämisasemalla ja niin edelleen. Selvää on, että inhimillistä kärsimystä ei voi tietenkään rahassa mitata, mutta toki palveluiden kehittämisen ja oikein kohdentamisen kannalta on myös merkitystä sillä, miten ja mihin julkisia varoja käytetään. Tällä videolla mä selvitänkin, mikä on ollut mun päihderiippuvuuden hinta ja miten kustannusvaikuttavuutta voitaisiin päihderiippuvuuden hoidossa parantaa. Jotta tämä video nyt ei kuitenkaan venyisi ihan älyttömän pitkäksi, niin mä keskityn laskeen kustannukset ainoastaan yhden, eli sen viimeisen vuoden osalta, kun mä käytin päihteitä. Sen lisäksi, että mä lasken yhteiskunnalle aiheutuneet kulut, niin mä teen myös arvion siitä, että minkälaisia kustannuksia mun päihderiippuvuus aiheutti mun perheelle. Koska todellisten kustannusten selvittäminen näin jälkikäteen olisi tietysti vaatinut aikamoista salapoliisityötä, niin tämä kustannusarvio onkin nyt lähinnä suuntaa antava. Päihdepalvelujen osalta nämä hinnat perustuu kuusikkotyöryhmän vuoden 2017 selvitykseen, josta mä oon käyttänyt yksikkökustannusten laskemiseksi kuusikkokuntien keskiarvoa. Tämä ja muut lähteet löytyy myös tämän videon kuvauksesta. Aloitetaan näiden kustannusten perkaaminen vuoden alusta, eli 2013 tammikuusta. Mä aloitan ton vuoden minnastamallisessa hoidossa, johon mun vanhemmat on saanut mut suostuun sillä ehdolla, että he muuten kieltäytyy päästämästä mua takaisin jenkkeihin opiskeleen. Se hoito, missä mä oon, on kuitenkin tarkoitettu pääosin työssäkäyville ihmisille, ja ison osan päivästä mä päädynkin hiihteleen yksin hoitolaitoksen käytäviä pitkin muitten ollessa töissä. Tämä yhdistettynä mun jo lähtökohtaisesti heikkoon hoitomotivaatioon johtaa siihen, että parin viikon jälkeen mä retkahdan ja mun hoitoni keskeytetään. Koska mulla ei ole hoitoon maksusitoumusta, niin yhteiskunnalle ei synny tästä reissusta välittömiä kustannuksia. Mun perheeni sen sijaan kuittaa tästä kierroksesta vähän yli 5 000 laskun. Ton jälkeen seuraa parin kuukauden ajanjakso, jolloin mä oon vuorotellen omilla teilläni vetämässä päihteitä ja vuorotellen yritän olla selvinpäin mun vanhempien avustuksella. Huhtikuun alussa jälleen yhden putken päätteeksi mut kärrätään ambulanssilla selviytymisasemalle, jossa mä puhallan 4,7 promillea. Kun mä pääsen sieltä ulos, mun vanhemmat suostuttelee mut lähteen katkaisuhoitoon sillä uhalla, että muuten mulla ei ole enää mitään asiaa heidän luokseen. Katkaisuhoidossa mä ehdin litkiä vaaleanpunaista pantteria ja vaihtaa huumeiden käyttövinkkejä suunnilleen 5 vuorokautta. Tänä aikana mä tapaan myös erään toisen huumeriippuvaisen, jonka kanssa mä aloitan suhteen. Kutsutaan tätä henkilöä tässä kohtaa vaikkapa Samiksi. 5 vuorokauden kohdalla mut päästetään yksin parinkymmentä minuutin kävelylenkille, jonka mä päätän käyttää reippailemalla Alkoon ja takaisin. Alkosta mä ostan pullollisen viinaa, jonka mä sitten salakuljetan paidan sisässä takaisin hoitolaitokseen ja joka me juodaan illalla Samin kanssa puoliksi. Seuraavana aamuna me päätetään Samin kanssa kirjata itsemme hoidosta ulos. Tää reissu maksaa yhteiskunnalle arviolta vähän alta 2 000. Seuraavat 2 kuukautta me vietetään Samin kanssa kodittomina. Me nukutaan erilaisissa narkkikämpissä, porraskäytävissä ja julkisissa vessoissa. Mä yritän myös hakea itselleni toimeentulotukea, mutta se hakemus kaatuu mun sekavaan asumiskuvioon. Tampereen kunta antaa mulle kieltävän päätöksen sillä perusteella, että mun viimeisin tiedossa oleva osoite on mun äidin luona toisessa kunnassa. Tää toinen kunta taas evää multa toimeentulotuen siihen vedoten, että mä en tosiasiallisesti enää asu siinä kunnassa, vaan oleskelen Tampereella. Kevään aikana mulla ei olekaan virallisesti mitään tuloja ja yksi keino hankkia päihteitä ja rahaa on varastamalla. Sen lisäksi, että mä varastan Alkosta juomia itselleni ja muille, mä pöllin myös ihan peruselintarvikkeita. Joinakin päivinä mä jään kiinni näpistelystä jopa 2 kertaan ja yhteensä ton vuoden aikana sakkoja kertyy arviolta 12 kappaletta. Yhteiskunnalle tää tarkoittaa vähän yli 4 000 kustannuksia. Sen lisäksi yksi näistä sakoista kierrätetään käräjäoikeuden kautta, mistä syntyy lisäkustannuksia 750 €.
Kesän alussa mä oon niin huonossa kunnossa, että mut viedään ensiavun kautta psykiatriseen sairaalaan. Siellä mä oon ensimmäisen viikon ajan suljetulla osastolla tehostetussa valvonnassa, jonka jälkeen mut siirretään hoitoon tavalliselle vuodeosastolle. Mulle tehdään 4 viikon hoitosuunnitelma, johon sisältyy käsitöitä, pingiksen peluuta ja linnunpönttöjen rakentelua. Varsinaisena terapiana toimii 2 kertaa viikossa kokoontuva 45 minuuttia kerrallaan kestävä päihderyhmä. 2 viikon kohdalla mä kyllästyn pelaamaan pingistä ja päätän erään toisen potilaan kanssa salakuljettaa osastolle sisään laatikollisen kaljaa. Me ollaan just saatu kaikki kaljat sisään, kun sattumalta tulee palohälytys ja me jäädään rysän päältä kiinni. Koska mä oon ensikertalainen, niin mulla annetaan mahdollisuus jatkaa hoitoa sillä ehdolla, että 4 viikon sijaan mä sitoudun olemaan osastolla yhteensä 6 viikkoa. 6 viikon jälkeen mä kotiudun hoidosta ilman omaa asuntoa ja selkeätä jatkohoitosuunnitelmaa ja ratkeen käytännössä saman tien. Tästä reissusta mulle jää käteen tää hieno, käsin askareltu korurasia ja kunnalle taas melko suolainen, vähän alta 20 000 lasku. Lisäksi ton 6 viikon aikana mulle tehdään laaja, 5 käyntikertaa kattava psykiatrinen tutkimus, jolle tulee hintaa erikoislääkärin taksoilla arviolta vähän päälle 2 000. Ton jälkeen mun päihteiden käyttöni jatkuu vielä entistäkin rajumpana. Mä saatan viettää useitakin öitä viikossa joko putkassa tai sairaalassa päihtymystilan takia. Yhteensä akuuttivuodeosastolla vietettyjä päiviä kertyy ton vuoden aikana arviolta 15, mikä tekee vähän yli 5300 euroa. Poliisin tekemiä kiinniottoja päihtymystilan takia taas on arviolta 5 kappaletta, mikä tarkoittaa suunnilleen 700 euron kustannuksia. Tässä kohtaa jäi sanomatta se, että tuohon kesään mahtui myös joitakin harvoja ja usein kestoltaan lyhyitä havahtumisen hetkiä. Silloin mä yritin hakea itselleni apua perusterveydenhuollosta. Sen kautta mä pääsinkin käymään psykiatrin vastaanotolla, joka kuitenkin katsoo, että terapian aloittamisen edellytyksenä on päihteiden käytön lopettaminen. Siihen mennessä, kun mulle tarjoutuu paikka katkaisuhoidossa, mun motivaatio on kuitenkin ehtinyt mennä ohi. Nämä 2 yksittäistä psykiatrin vastaanottokäyntiä kerryttää pottia suunnilleen 800 euroa. Alkusyksystä mä löydän itteni jälleen lääkehieltä nieleenä psykiatrisesta sairaalasta, jossa sama tuttu rumpa aloitetaan alusta. Tällä kertaa reissu päättyy kuitenkin lyhyeen, sillä 2 viikon osastolla pyörimisen jälkeen mä löydän taas uuden tuttavuuden. Kutsutaan tätä henkilöä vaikkapa Mariksi. Mari on pitkän linjan huumeriippuvainen ja yhdessä Marin kanssa me keksitäänkin salakuljettaa osastolle sisään pussillinen bentsoja. Sen lisäksi Mari on onnistunut tuomaan osastolle mukanaan suputeksiin ja neulan, jolla me sitten pistetään kamaa suoneen osaston vessassa. Suunnilleen 2,5 viikon kohdalla henkilökunnan epäilykset alkaa heräämään. 2 päivän kissa- ja hiirileikin jälkeen me jäädäänkin kiinni ja kummankin meistä hoito keskeytetään saman tien. Mitään suunnitelmaa hoitosuhteen jatkamisesta ei tuossa kohtaa tehdä. Tästä reissusta kunta pulittaa vähän yli 9 000 laskun. Syyskuussa mä löydän itselleni viimeinkin oman asunnon. Mun äitini suostuu pitkin hampain maksaa mun takuuvuokran, joka on 2 kuukauden mukaan noin 1200 euroa. Asunnon myötä mä pääsen myös muiden tukien piiriin. Kelan asumistukea mä saan ton vuoden aikana yhteensä 4 kuukaudelta ja toimeentulotukea taas yhteensä 5 kuukaudelta. Yhteenlaskettuna nämä tekee vähän yli 4800 euroa. Tukien kilahdettua tilille kaikki rahat menee kuitenkin saman tien päihteisiin. Ton vuoden aikana mä en itse asiassa onnistu maksamaan kertaakaan mun vuokraa, enkä muutenkaan kauheasti vaivaudu availemaan mitään laskun näköisiä kirjekuoria. Koska mun arvioidaan kuitenkin olevan käytännössä varaton, niin iso osa näistä ja muista laskuista päätyy lopulta eri reittejä pitkin kunnan maksettavaksi. Lisäkustannuksia mun holtittomasta rahankäytöstäni tulee arviolta noin 3000 euroa. Loppusyksystä mä alan itekin olemaan jo henkisesti ja fyysisesti ihan loppuisen päihteiden käytön kanssa ja yritän hakea siihen apua muun muassa nuorisoasemalta.
Siellä mun tilanne arvioidaan kuitenkin paljon vakavammaksi kuin mihin he pystyy vastaamaan, ja mut ohjataankin pian toiseen huumeriippuvaisille tarkoitettuun matalan kynnyksen palveluun. Mun aiemman hoitohistorian perusteella mulla ei kuitenkaan katsota olevan riittävästi motivaatio hoitoon, ja sen takia mun tilannetta jäädäänkin seuraamaan ennalta määrittelemättömäksi ajaksi. Yhtenä motivaation mittarina pidetään muun muassa sitä, että mä saavun sovittuihin tapaamisiin ajoissa. Tossa kohtaa mä oon kuitenkin jo niin huonossa kunnossa, että mä en välttämättä aina edes tiedä, että mikä päivä on, enkä sen takia osu paikalle juuri koskaan silloin, kun pitäisi. Noille käyneille hintaa tulee arviolta vähän yli 1 000 euroa. Marraskuun lopulla mun vanhemmat vie mut omakustanteisesti laitoshoitoon. Vaikka mun motivaatio muutokseen onkin kova, niin sielläkin mä yritän alkuun samoja temppuja kuin aikaisemmissakin paikoissa. Mun pelastukseksi koituu kuitenkin erittäin intensiivinen, vertaistukeen pohjautuva ryhmäterapia ja se, että kukaan muista potilaista ei lähde mun sairaisiin ehdotuksiin mukaan. Tästä hoidosta jää mun vanhempien maksettavaksi suunnilleen 6,5 tonnin lasku. Näiden kustannusten lisäksi mun äitini joutui ton vuoden aikana vaihtamaan kaikki lukot, koska mä olin vienyt riidan päätteeksi yhden kotiavaimista, enkä suostunut palauttaan sitä. Tästä kertyi kuluja maksettavaksi mun perheelle noin 300 euroa. Tämän lisäksi yksi mun perheenjäsenistäni joutui jäämään sairaslomalle sen tilanteen aiheuttaman uupumuksen ja mielenterveysongelmien takia. Tästä aiheutui ansionmenetyksiä arviolta 15 000 euroa. Yhteensä mun päihderiippuvuuteni maksoi siis tämän viimeisen vuoden osalta arviolta 81 644 euroa. Julkisista varoista maksettuja kustannuksia oli tästä summasta 53 544 euroa. Mun vanhempien maksettavaksi taas jäi suunnilleen 28 100 euroa. Täytyy kyllä sanoa, että vaikka mäkin olen tiennyt, että päihderiippuvuus maksaa tosi paljon yhteiskunnalle, niin näiden kustannusten läpikäyminen näin tarkkaan ja sen katsominen, että mihin se raha on oikeasti mennyt, niin kyllä se vetää aika hiljaiseksi. Ja varsinkin kun ajattelee, että tähän on kuitenkin laskettu vain 1 vuoden kustannukset. Et mitä sitten, jos päihderiippuvuus jatkuukin hoitamattomana vaikka 5 tai 10 tai 20 vuotta. Ja sinä aikana se ehtii vaikuttaa esimerkiksi 5 tai 10 muun ihmisen elämää. No mitä tällä asialla sitten voi tehdä? Näin palvelujen käyttäjän näkökulmasta mulla tulee mieleen ainakin 5 asiaa, mitkä olisi voinut nopeuttaa sen toipumisprosessin alkamista ja vähentää myös niitä kustannuksia. Ja ensimmäinen näistä on se hoidon oikea-aikaisuus. On tosi tärkeää, että apua on saatavilla silloin, kun päihderiippuvainen on sitä valmis vastaanottamaan. Muuten se motivaatio saattaa helposti mennä ohi ja samalla myös se kaikki työ, mitä se hoitoon pääsy eteen on tehty, valuu vähän niin kuin hukkaa. Toinen tosi tärkeä asia on mun mielestäni tämän palvelujärjestelmän selkeyttäminen ja hoitoketjujen eheyttäminen. Tuohon vuoteen mahtui myös joitain semmoisia havahtumisen hetkiä, jolloin mä ymmärsin sen oman tilani vakavuuden ja yritin hakea siihen päihteiden käyttöön apua. Ne avunhakuyritykset kaatui aika usein kuitenkin siihen, että mä en ihan tarkalleen tiennyt, että mistä mun sitä apua kannattaisi hakea ja mitkä ylipäätään oli ne mun oikeudet saada hoitoa. Ja toisaalta silloin, kun mä onnistuinkin olemaan hetken aikaa selvinpäin, niin multa puuttui selkeä jatkohoitosuunnitelma, eikä ne palvelut, missä mä olin, välttämättä keskustellut keskenään. Kolmas asia, missä mun mielestä meillä olisi todella paljon parantamisen varaa, ja jossa myös voisi saada niitä paljon puhuttuja säästöjä, on läheisten hoito. Mun läheisiltäni ei juuri missään palvelussa kysytty, että miten he jaksaa ja tarvisiko he myös mahdollisesti jotain apua. Sen sijaan, että heitä olisi tuettu hakemaan myös itselleen apua, niin monessa palvelussa keskityttiin vaan siihen, että mitä mun läheiset vois tehdä vielä enemmän ja vielä paremmin, jotta mun hoitoni onnistuisi. Neljäs ja aika tämmöinen ehkä tulenarkakin keskustelun aihe on sitten tämä hoidon sisältö. Mun mielestäni meidän pitäisi uskaltaa käydä myös kriittistä keskustelua siitä, että mikä niiden hoitojen vaikuttavuus on ja miten sitä vaikuttavuutta oikein mitataan.
Esimerkiksi hoitoon sitoutuminen, jota aika usein käytetään yhtenä vaikuttavuuden mittarina, ei välttämättä vie kerro yksin mitään se hoidon tuloksista. Mun mielestäni yksi kaikkein tärkeimmistä asioista, millä päihdepalvelujen vaikuttavuutta voitaisiin edistää, olisikin riippumattomaan vertailukelpoiseen tutkimukseen panostaminen. Viides ja yhtä lailla tärkeä asia on koulutus. Mulla ei ole itselläni epäilystäkään siitä, etteikö ne ihmiset, jotka mun perhettä yritti auttaa, olisi tehnyt sitä työtä ihan täydestä sydämestään. On kuitenkin kohtuutonta olettaa, että kukaan pystyisi hoitamaan niin haastavaa sairautta kuin päihderiippuvuutta, jos siihen saatu koulutus tarkoittaa sitä, että opiskeluihin on sisältynyt joku yksi tai kaksi parin tunnin luentoa päihderiippuvuudesta. Ja tämä on valitettavasti se todellisuus, mihin mä oon myös itse törmännyt, kun mä oon käynyt puhumassa tästä sairaudesta sote-alan oppilaitoksissa. Et yhdessäkin sote-alan oppilaitoksessa todettiin, että se mun pitämä luento oli käytännössä ainoa, mitä heille päihderiippuvuudesta opetettiin. Ja niin paljon kuin mä tietysti itteeni uskonkin, niin kyllä mua aika paljon hirvittää ajatus siitä, että joku ammattilainen joutuu tekemään työtään pelkästään mun tarjoaman tiedon varassa. Olisi tosi kiva kuulla, että minkälaisia ajatuksia tämä video sussa herätti ja mitä sun mielestä pitäisi tehdä päihdepalveluiden vaikuttavuuden edistämiseksi. Kiva, kun katsoit tämän videon loppuun asti ja moikka!